Mitä ihmettä? Tilasin USAsta tämmöisen ihanan paidan, joka maksoi 228 €. Nyt se paita on saapunut Suomeen. Kaikkien näiden selvitysten jälkeen tämä paita maksaakin melkein 300 €. Mitä ihmettä tässä nyt tapahtuu? Mikähän mun koko olisi näissä housuissa? Mä tilaan 3 eri kokoa sovitukseen, koska väärän kokoisethan voi aina palauttaa takaisin. Tässä on tämmönen ilmainen vaihto ja 30 päivän palautusoikeus, onpa hyvä. Katsotaan vielä nämä ehdot. Hei, tässähän lukee, että palautus maksaa 4,95 €. Eli ilmaiseksi saa vaan vaihtaa eikä palauttaa. Onpa sekava juttu. Oispa mahtavaa lähteä jonnekin matkalle. Jos tekisi sillä, että jättäisi 500 € luottokortille shoppailurahaa ja käyttäisi Klarna-tiliä. Siinähän voi ostaa monesta eri nettikaupasta yhdelle laskulle, vaikka vaatteita ja tämän matkan. Tässä voi maksaa tosi pieniä kuukausieriä, vaikka 2 vuoden maksuajalla. Mahtavaa!